Sillä menee vimmattua vauhtia, sillä kaatui joku vielä. Vuorenveti toisena ja onko Vilppula kolmantena? Onko Vilppula toisena ja Vuorenveti kolmantena? Ja ankkuri, ensimmäinen ankkuri saapuu loppusuoralle. Siellä on Mäntän urheilijankkuri, joka on Jouko Sahila. Maalista noin. Juoksevat Vuorenveden kärjen tytöt ja pojat. Numerolla 1-33 juoksevat Vuorenveden kärjen tytöt ja pojat. Numerolla 34-66 juoksevat Mäntän urheilijat. Ja numerolla 67-100 Vilppulan Veikot. Ja koko mies kunnian on saanut aloittaa 8-vuotias Riikka Parviainen Vuorenveden kärjestä. Juoksija matkalla Riikka Parviainen 8-vuotta Vuorenveden kärjestä vetää vimmattua vauhtia loppusuoraan. Valtavien aplodien saattelemaan. Tämä on historiallinen hetki. Suomen ensimmäinen 100 kertaa 100 metrin juoksun alta. Ja numerolla 2 lähti Virva Nieminen 7-vuotta Vuorenveden kärjestä. Siellä Virvo vetää viimeisiä 10 metriä lähestyy vaihtopaikkaa. Ja vaihtaa noin. Numerolla 3 lähti Toni Savolainen Vuorenveden kärjestä. 9-vuotias poika. Ja vaihtopaikka lähestyy. Siellä valmistautuu Aki Ketonen lähtemään seuraavalle osuudelle, eli neljäntenä juoksijana. Noin tapahtui vaihtoja. Aki tulee todella lujaa vauhtia sieltä. Valtava tapo, että se etusuoralla. Ja näin Aki lähestyy vaihtoa. Numerolla 5 lähtee Teemu Nieminen viemään viestiä. Teemu on 9-vuotias. Ja Teemu lähestyy vaihtoa, jossa Jarkko Tutinen odottaa miettiä ja saa Savulan käteen ja lähtee vetämään valtavaa vauhtia. Lähtee Jani Kivilahti, myöskin 10-vuotias Vuorenveden kärjen poika. Näin Jani saapuu etusuoralle valtavien aplodin saattelemana. Ja numerolla 8. Noin tapahtui vaihto. Lähti Hannu Uotila, 10-vuotias Vuorenveden kärjen juoksija poika. Ja numerolla 9 siellä odottelee vuonna Juhani Keskinen, myös 10-vuotias Vuorenveden poika. Ja lähtee vetämään niin, että Hippula suorastaan vintuu. Taulukon mukaan mihinkä loppuaikaa sillä väliajalla päästäisiin. Ja numero 17, Timo Karhumäki 12 vuotta.
Ja numerolla 18 sieltä pinkaisee liikkeelle. Visa Ketonen 7 vuotta. Valtava tappuori Visalle. Ja näin pitää tuo viestin Kati Peräkankaalle 12 vuotta kuuden veden kädessä. Ja numerolla 20 lähtee Jari Rantanen 12 vuotta. Ja numerolla 38 lähti liikkeelle Laura Inkinen, Mäntän urheilijoista 8 vuotta. Joista. Älä nyt me hei. Miten se aikki nyt sitten paljon niin, nyt se tulee takaa. Ja numero 47 on liikkeellä. Urheilija. Ja numero 52, Antti Kuivala, 11 vuotta. Nyt jo peo Antti. Puolimatkan väliaika lupailee loppuaikaa noin 28.20. Tämä tiedoksi yleisökilpailun osallistuville. Ja numerolla 53 vetää Nolla Lehmusvuori. Ja numerolla 58 liikkeelle Tatu Nieminen Mäntän urheilijoista. Ja siinä odottelee numerolla 59 lähtövuoro on Tuomo Kuivalla. Taitaisi kuulla kulkea paremmin mukana. Ja numerolla 60 lähtee Tommi Sahila Mäntän urheilija. Ja Tommi tuo viestin Ari-Pekka Heikkilälle 15 vuotta. Tässä lähtee numerolla 62, muistaakseni korkeushyppääjänä paremmin tunnettu Aki Nieminen. Ja Aki tuo viestin avulla numerolla 63, joka on Harri Karja. Sepän 55 tiedoksi yleisökilpailun osallistujille. Ja numerolla 66 vetää Kimmo Kaila. Siellä tapahtuu vaihto numero 67, Virppulan Veikkojen Heta Peltola, valtavat aplodit Hetalle. Ja lähdössä on pienempi sisarensa Päivi Peltola, 8 vuotta. Tässä on veli-Pekka Kauppinen Kouhosta. Juoksussa on menossa viimeinen kierros, kohta alkaa toiseksi viimeinen osuus, jota lähtee viemään numero 99, Mika Suventalo. Ja mikä tuo Kapulan ankkurille numero 100, joka on Kolhan oma poika Ilkka Tamminen, syöksyy matkaan ja rutistaa rajulla vauhdilla kohti mahdollisesti uutta maailmanennätysaikaa. Valtavat aplodit Ilkalle. Ja noin Ilkka maalista noin. Tehtävä 13,8. Tätä voidaan pitää uutena Suomen ja jopa että maailman ennätyksenä. 26,59,6 on uusi ennätys.
Tottelemme juoksun tulosten valmistumista. Milloin Pentti olet heittänyt viimeksi kiekkoa? Taitaa olla 4-5 vuotta sitten, kun tuota lankomies oli kylässä ja tuli kilpailu siitä, että kumpi on parempi, niin täytyy koittaa sitä. Ja sillä kertaa vielä olin parempi. Uskallatko paljastaa montako metriä? Me heitimme silloin vaan ilman vauhtia ja oli tämä 1,5 kilon kiekko. Ja kyllä minä sitä heitin vielä lähes 45 metriä. Tämä on ihan hyvä saavutus. Aplodit Pentille. Vieläkö Pentti seuraat yleisurheilua vai penkkiurheilijan kannalta kuinka aktiivisesti? No, täytyy sanoa, että pikkusen se on laantunut, mutta kyllä mä niin kuin sillä tavalla, että jos jotain tämmöistä ihmeellistä niin kuin tapahtuu, niin aina sitten lukasen lehden. Ja kyllä se niin kuin täytyy sanoa, että ehkä eniten luettu sivu kuitenkin tuosta päivän lehdistä on tämä urheilu. No, tämä on kivaa kuultavaa. No, muistatko Pentti, mikä on tämän Kolhon kentän paras tulos tai mikä sinun mielestäsi on tämän kentän paras tulos lajista riippumatta? Täällä ei oikein kovia huippuja ole ollut. Muistelin, että vihkiäkisossa oli sen aikaan 100 metrin juoksija tämä Niilo Kokkonen, joka muistaakseni juoksi 11,1 tuloksen tässä kentällä. Ja täällä ei oikein kovia vierailu sitten muuta kuin muutama tämmöinen kiekkomies minun luokkaani. En tiedä mikä niistä paras, mutta olettaisiin, että tämä Niilo Kokkosen tulos ehkä on lähes paras. Paljonko olen itse heittänyt tällä kentällä kiekkoa? Ihan tarkkaa tulosta en muista, mutta päälle kuitenkin 55 metriä. Minulle taas kävi sillä tavalla, että kun tiedustelin vanhoilta vippulaalaisilta, mikähän mahtaa olla tämä Kolhoskentän paras tulos, niin eräs koenreleuka intoutuu väittämään, että se on 8 seivästä heinää. Osaatko minun yhtäkkiä, Pentti, sanoa, mikä on sinun mieleen painuvin tai mieleen jäänein kilpailumatkasi? No, jos mieluisaa on, niin se oli tietysti Ruotsin maaottelu 1963 vuonna. Silloin onnistuin omastakin mielestäni hyvin siellä ja jopa paransin pari kertaa Suomen ennätystä ja toimin silloin näissä vetimissä maajoukkueen kapteenina ja kaikki meni erinomaisen hyvin. Saavutimme sillä kertaa Ruotsista suurimman maaotteluvoiton pisteistä vieraalla maaperällä. Muistaakseni tämän 22 pistettä oli tämä ero. Ja silloin tunnelma oli kyllä korkealla, että muistan, että kun kiersin stadionilla siellä ympäri tämän kansa aina nousi ja ylös ja huuti kauheasti ja hurrasi, se oli todella hienoa. No, mitä mieltä olet, Pentti, nykypäivän suomalaisesta yleisurheilusta? Mitä sanoisit näille 100 tytölle ja pojalle, jotka täällä juoksivat äsken tämän Suomen ensimmäisen pojat esittely ja tuskin kaivanneet tyttö tässä vierelläni, Merja Päkämäki. Merjalle aplodit. Merjalle tässä heti tämmöinen urheilun aloittamiseen liittyvä kysymys. Mistä sait innostuksen ryhtyä urheilemaan? Oliko se joku urheilutapahtuma, jota seurasit, vai mistä kipinä lähti liikkeelle? Se oli ihan sitä, kun isä on hiihtänyt ja se lähti kilpailuun, niin mä sitten päätin kanssa lähteä mukaan ja siitä sitten alkoi. No, miksi valitsit lajiksi juoksun? Sinähän aikaisemmin tässä muutama vuosi sitten vielä sekä hiihdit että juoksit. Mikä aiheutti valinnan juoksun hyväksi? No, se oli ensinnäkin se, kun hiihtaan tuli tuo luistelutyyli. Se ei oikein mulle sopinut. Ja sitten juoksu muutenkin, niin mä pärjäsin siinä paremmin, niin se sitten tuli paremmaksi. No, saatko sanoa urasi tässä vaiheessa, mikä on tähän mennessä ollut mieliinpainuvin tai mukavin kilpailumatkasi? No, se oli varmaan se, kun mä voitin sen Suomen mestaruuden Helsingissä ja Pirkkolassa maassa. Thank you.
sille, että palkinto, joka päättyy kuitenkin onnellinen loppuun. Ota Ilkka vaikka tuo viesti loppuaika kyltti sinne mukaan kuvaan, niin näkyy. Viesti loppuaika oli 26.59.6 ja lähimmäksi arvasi 40 heitolla Harri Arola. Ole hyvä ja tulee kautta palkinto täältä Leikkojen yhden urheiluidalta puheenjohtajalta Keijo Pekkalalta. Hyvällä syyllä voidaan sanoa, että tässä on seurun yleisurheiluasiantuntija.